Joo. Hyvää iltapäivää kaikille minunkin puolestani ja lämpimästi tervetuloa tähän 20-vuotisseminaariin. Täytyy sanoa, että henkilökohtaisesti olen todella iloinen, että ollaan tässä tilanteessa, että RAISTA on tullut nyt tämmöinen kansallinen palvelutarpeen arviointijärjestelmä ja sen eteen on tehty paljon työtä monia vuosia. Ennen kuin mä aloitan tätä mun esitystä, niin sinne Gallup-sivustolle, niin sinne on laitettu kysymys, jossa kysytään teiltä hyvistä hoitokäytännöistä ja voiko niitä parantaa ja teen jotain kysymyksiä sinne, että se varmaan ilmaantuu tämän mun esityksen aikana sinne, Aleksen sen laittaa sinne, niin voitte siihen sitten vastata ja katsotaan sitten, mitä olette ollut asiasta mieltä sitten ihan lopuksi. Mutta jos lähdetään tästä nyt eteenpäin katsomaan tätä asiaa, niin haluaisin ihan muistin virkistykseksi nyt sitten sanoa, että miksi yleensä ottaen lähdettiin tekemään tällaista työtä. Ja niin silloin, kun vielä nytkin on tavallaan se kysymys esillä, että saako iäkäs henkilö tarvitsemansa palvelua ja apua ja palvelua ja saako hän sitä riittävästi. Ja kun iäkkäät on nyt sitten siellä palveluissa, niin miten se palvelu tukee sitä kunnon ylläpysymistä ja jopa kohenemista. Mutta myöskin sitten sitä, että minkälaiset ovat ne hoitokäytännöt, joita siellä on ja voidaanko niistä sitten hakea parhaat ja oppia parhaista käytännöistä. Ja tietenkin hoidon laatu on ikuisuuskysymys, niin se oli silloin ja nyt se on edelleenkin, eli hoidon laatu ja seuranta, samoin kuin hoidon vaikuttavuuden ja kustannusten seuranta olivat niitä tärkeitä kysymyksiä. Ja silloin 20 vuotta sitten päädyttiin siihen, että lähdetään tekemään tällaista vertailukehittämishanketta. Ja valittiin sitten sellainen, joka perustuu näiden asiakkaiden arviointi- ja palvelutarpeeseen. Ja silloin valittiin RAITAksi järjestelmäksi. Ja silloin otettiin oppia erikoissairaanhoidon benchmarking-hankkeesta, joka silloin oli pyörinyt jo muutamia vuosia. Eli oli jo niin kuin näkyä siitä, että miten tehdään, mutta tämä oli vielä uudenlainen tämä meidän järjestelmämme. Eli omastakin puolestani haluan toivottaa onnea tälle juhlavuodelle ja kaikille teille, jotka olette olleet tässä mukana. Ja voidaan sanoa, että tämä 20-vuotinen Taival kansalliseksi järjestelmäksi niin perustuu todellakin laajaan ja hedelmälliseen yhteistyöhön asiantuntijoiden ja sitten ihan toimintayksikössä toimivien henkilöstön ja johtajien kanssa. Ja se on ollut erinomaisen hyvää näinä vuosina. Aikanaan ensikosketus tähän RAI-järjestelmään oli RUK-aikamittaus, joka testiin vuonna 1995. Ja itse asiassa tämä pilotti käynnistyi. RAI-järjestelmän pilotti sitten laajempana käynnistyi vuonna 2000 ja siihen osallistui Helsinki, Porvoo ja Kokkola ja Helsingin Diakonissalaitos ja Folkhälsan. Ja Stakesin lisäksi mukana oli Chydenius-instituutti ja Oy RAISOFT Ltd, joka silloin aloitteli toimintaansa. Sitten vuonna 2001 aloitettiin tämä jatkuvana toimintana ympärivuorokautisessa hoidossa ja vuonna 2003 kotihoidossa. Ja koko tämän vertailukehittämishankkeen ajan niin täällä on ollut mukana yksityisiä ja julkisia palveluntuottajia. Olemme tavanneet erilaisissa seminaareissa nyt tälleen näin netin kautta. Tämän 20 vuoden aikana niin tässä tämän vertailukehittämisen hankkeen rinnalla on toteutettu erilaisia tutkimushankkeita, joihin varmaan monet teistä ovat osallistuneet, tällaisia kuin hoitova ja kilpa ja akuuttihoidon hanke ja ad hoc ja shelter pase. Ja sitten on tehty paljon väitöskirjoja ja muita kehittämishankkeita niin täällä asiantuntijapäässä kuin siellä teidän omissa laitoksissa. Ja nyt ollaan sitten siinä, niin kuin Satu tuossa mainitsikin, että 2023 alussa tämä olisi sitten kansallisesti käytössä. Nyt jos ajatellaan tätä RAIN käyttöönottoa ja sitten tätä vertailukehittämistä,
niin tässä on, tämä RAI-toiminta on rakentunut koko ajan tällaiselle kolmelle tukijalalle, jotka ovat tämä arviointikoulutus, sitten tämä tietojärjestelmä siellä paikallisesti ja vertailutietoja sen hyödyntäminen THL:ssä ja STAKESissa. Eli yksiköissä, jotka ovat lähteneet mukaan, niin hoitajat on koulutettu tekemään nämä arvioinnit ja hyödyntämään sitä tietoa. Mutta kun tämä RAI on aika monipolvinen ja laaja, niin siihen on tarvittu tällainen tietojärjestelmä, joka sen arvioinnin jälkeen tuottaa sitten ne mittarit ja indikaattorit siihen hoidon suunnitelmiin ja muihin, niin päästään sen kanssa sitten tavallaan sitä tietoa sinne hyödyntämään. Ja sitten näistä yksiköiden tietokannoista on tullut tämä tieto tänne THL ja STAKESiin, ja näistä on tuotettu tietokannat 2 kertaa vuodessa, annettu yksikökohtaista palautetta, järjestetty seminaareja, joista on aivan ihania muistoja nyt vuosien takaa, ja tätä tietoa on sitten käyty niissä seminaareissa ja näiden osallistujien kanssa läpi. Ja voidaan sanoa, että tämä on nyt lähtenyt liikkeelle silleen, että ollaan lähdetty siellä yksikössä hoitajien kanssa tekemään sitä työtä, ja sieltä ollaan lähdetty sitten ylöspäin johtajien ja sitten vähän korkeammankin tason kanssa keskustelemaan. Eli tämä on ollut tämmöinen bottom-up-lähestymistapa, ja nyt ollaan siinä vaiheessa, että nämä molemmat toimii, sekä bottom-up että top-down. Ja tässä on teille ihan vaan tämmöinen vilautus siitä, että miten tämä toiminta on niin kuin lähtenyt käyntiin. Tässä on arviointien lukumäärät vuoden ajalta 2000 vuoteen 2020. Ja tästä näkee, että joka vuosi on osallistuja tullut enemmän ja enemmän on tullut näitä arviointeja. Ja sitten näkyy myöskin se, että kotihoidon ja tuon palveluasuminen, erityisesti tehostetun palveluasumisen arvioinnit ovat lisääntyneet. Kun taas sitten vanhainkodit ja terveyskeskukset, joiden kanssa aloitettiin silloin vuonna 2000, niin arvioinnit niissä on määrällisesti vähentyneet ihan samalla tavalla kuin ne on vähentyneet niin kuin palvelurakenteessakin. Ja nyt vuodesta 2015 eteenpäin tuossa keltaisella on nuo palvelutarpeen arvioinnit, joiden määrä on lähtenyt aika nätisti nousemaan, ja tämä on sitten semmoista vähän uudenlaista toimintaa tässä rinnalla. Ja vielä ihan vilautuksella vaan kartat tässä näin, että miten eri puolilla Suomea tätä käytetään. Että ensimmäisenä vasemmalla on kotihoito ja sitten keskellä tuo ympärivuorokautinen hoito, ja no vihreät alueet on sitten niitä, joissa nämä on käytettävissä. Ja mitä syvempi vihreä, niin sitä laajemmin. Ja tuo viimeinen kuva, oranssi harmaa, on sitten se, joka kertoo, että missä kunnissa kaiken kaikkiaan on joku RAI-väline käytettävissä. Ja kuten näette tästä, niin tuolla lännessä ja keskiosassa on vielä niin kuin tuommoista harmaata aluetta, mutta sieltäkin ollaan kyllä tulossa mukaan tähän toimintaan, että 2024 tämän pitäisi olla aivan oranssi. No sitten, mä näytän teille yhden kuvion tästä hoitokäytännöistä. Ja tämä kysymyshän nyt sitten on, että voidaanko me nyt 20 vuoden ajalla sitten sanoa, että onko mikään hoitokäytäntö muuttunut. Mä oon ottanut teille tähän esimerkiksi säännöllisen unilääkkeiden käytön, ja tämä on nyt sitten se kansallinen vertailuluku. Tuossa on vuodesta 2000 vuoteen 2020, ja noi viivat kuvaa sitten erityyppisiä palvelutyyppejä, että miten niissä on tapahtunut näiden vuosien aikana. Ja voidaan ehkä sanoa, että juu, kyllä, hoitokäytännöt voi muuttua, että tämä on sellainen asia, joka oli paljon esillä silloin ihan ensimmäisinä vuosina, että miksi unilääkkeitä käytetään niin paljon, kun siinä on kaatumisriskit ja muut. Ja siitä oli erilaisia kokeiluja ja toimeenpanoja sitten paikallisesti. Ja tämä on sellainen vertailuluku, joka on ihan selkeästi, niin kuin kansallinen luku on muuttunut tälleen ja pysyvästi mennyt tuonne alemmalle tasolle. Ja itse asiassa nuo palvelutyypit on aika lähellä, alkavat olla toisiaan tuossa 25% pinnassa. Ja
Se, mikä tässä on erikoista, on se, että yleensä nämä vertailuluvut, jotka perustuvat niin kuin yksikköjen erilaisiin keskiarvoihin ja tasoihin, että vaihtelu on suurta yksikkötasolla. Mutta nämä valtakunnalliset luvut eivät kovin paljon muutu, ne pysyvät hyvinkin tasaisina. Ja jos ne heilahtaa suuntaan toiseen, niin silloin voidaan sanoa, että nyt on ihan oikeasti tapahtunut muutos. Ja tässä on tapahtunut tosi iso muutos. Ja kun me voimme katsoa, että mitä Suomessa on tapahtunut, niin jokainen yksikkö voi omalta osaltaan sitten katsoa myöskin sen, että miten heillä on tapahtunut. Se on ollut 20 vuotta mukana, niin voi nähdä tämmöiset samanlaiset kurvat, että miten on toiminta edennyt. Tai sitten, jos lyhyemmän aikaa, niin kyllä se sieltä näkyy, jos muutosta saadaan aikaan. Ja siksi 3 tähteä tällä. Eli on saatu muutosta aikaan, eli muutos on mahdollinen. No sitten ehkä vähän toisesta näkökulmasta tämä kysymys, että no miksi RAI-järjestelmä? Ja tämä on lähtökohtaisesti nyt niin, että tärkeintähän on, että se asiakas saa sen palvelutarpeensa mukaan ja on tärkeää, että lähdetään niistä yksittäisistä asiakkaista ja heidän tarpeestaan ja siitä hoidosta, mitä heille annetaan. Se on niin kuin kaiken tämän toiminnan keskiössä, asiakaslähtöisen toiminnan keskiössä. Ja nyt kun tehdään tämä RAI-arviointi, niin sitä tietoa sitten hyödynnetään siellä hoitosuunnitelmissa ja niiden toimeenpanossa ja seurannassa. Eli se on sitä perustoimintaa. Mutta sitten kun meillä on kaikista asiakkaista tämä tieto, niin pystytään sitten yksikkötasolla niin kuin hyödyntämään sitä myöskin silleen resurssien kohdentamisessa, kun tiedetään asiakasrakenne, tiedetään miten siellä yksikössä niillä resursseilla toimitaan, eli tiedetään hoidon tulokset ja vaikutukset. Voidaan laatuindikaattoreiden pohjalta sitten seurata sitä, että miten se toiminta, niin kuin, miltä se näyttää. Ja sitten kun noustaan vielä siitä korkeammalle tasolle, niin sitten voidaan sanoa, että täältä tulee sellaista tietoa, jota voidaan käyttää asiakas- ja palveluohjauksessa, vaikuttavuuden arvioinnissa, asiakasturvallisuuden seurannassa ja laadun varmistuksessa. Myöskin sitten voidaan saada niinku julkista laatutietoa tästä näin. Ja manipulointi on vähän vaikeaa, koska sitten se näkyy jossakin näissä, jos sitä tehdään. Ja ihan tässä lopuksi, vaikka me ollaan menossa kansallistamiseen ja RAIn toimeenpanohankkeisiin, jotka tulevat isoja tässä vuosien varrella, niin olisin sitä mieltä, että tälle vertailukehittämistyyppiselle toiminnalle on edelleenkin tarvetta, jotta me pystytään lisäämään tätä asiakaslähtöisyyttä eri palveluissa ja sitten myöskin tätä asiakaspalveluohjausta kehittämään ja hyödyntämään tätä tietoa näissä asiakkaan palvelukokonaisuuksissa. Ja tietoa sitten tietenkin, kun tehdään näitä palvelukokonaisuuksia, niin tärkeää on, että varmistetaan tämä sosiaali- ja terveydenhuollon yhteistyö ja palveluintegraatio siellä. Tietenkin haasteena on tietojärjestelmät ja niiden yhteentoimivuus, mutta kuitenkin täältä saadaan sellaista tietoa tietojohtamisen ja tiedolla johtamisen tueksi, jota voidaan muun muassa sitten siinä sote-uudistuksessa hyödyntää ikääntyvässä Suomessa. Ihan lopuksi mä haluaisin vielä siterata tämän vertailukehittämisen filosofian, joka meillä on ollut, että on oltava riittävän nöyrä myöntääkseen, että joku toinen on parempi, mutta riittävän viisas oppiakseen, kuinka tulla yhtä hyväksi tai paremmaksi. Ja näillä sanoilla mä haluan kiittää kaikkia teitä, jotka olette olleet alusta saakka mukana, tai jotka olette tulleet kesken matkan mukaan. Oikein lämpimät kiitokset teille. Ja sitten haluan toivottaa tervetulleeksi kaikki uudet, jotka lähdette tekemään työtä RAIn parissa. Kiitos kaikille ja mukavaa syksyn jatkoa. Kiitos Anja. Tässä kohtaa pitäisi olla aina ne taputukset, mutta me voidaan täällä pienellä parukalla taputtaa. Kiitos tästä esityksestä. Oikein hyvä yhteenveto. Ennen kuin katsotaan se Gallup, mä vielä muistutan, että vielä kerkeette käydä nappaamassa siellä vastauksia sinne Gallupiin, mutta haluan kysyä Anjalta, että mikä sulle itsellesi on ollut semmoinen tärkein ja sydäntä lähinnä ollut niin kuin
oppi tässä RAI-vertailukehittämisen matkalla näinä 20 vuotena? Haluatko jakaa meille sellaisen? Se voi. No niitä on varmaan ollut niin kuin paljonkin ja mä oon itsekin sitä miettinyt. Ehkä tärkeää on se, että ja mikä on niin kuin ilahduttunut hirveästi on tavallaan se, että kuinka tämä yhteinen työ on otettu omaksi siellä ikäihmisten palveluissa ja miten sitä on viety eteenpäin. Että itse asiassa siitä ideasta on tullut idea suurempi kuin mitä se silleen on. Ja tästähän se nyt kertoo, että ollaan niin kuin kansallistamisen kohdalla nyt tässä kohtaa. Tosin se oli kyllä toiveena jo silloin heti 2000-luvun alussa. Aivan, mutta asiat joskus kestävät vähän pidempään, mutta sitäkin parempaa sitten, kun se saavutetaan. Mutta katsotaan, hei, se alun kysymys sieltä tuloksia, eli voiko mielestäsi ikäihmisten hoitokäytäntöjä muuttaa pysyvästi asiakaslähtöisemmiksi RAI-arviointijärjestelmän tuottaman tiedon avulla? Ja täällä on nyt sitten 88% vastannut kyllä, ja vähän siellä vielä ei tietäjiä ovat ilmeisesti ne, jotka eivät ehkä vielä ole niin joko hyvin hyödyntäneet tai sitten vasta aloittamassa tai eivät vielä ole ihan mukana. Mutta miltä sinusta tämä, Anja, näyttää tämä tulos? No minusta tämä tavallaan tukee sitä, mistä olen ollut tosi ilahtunut. Ilahtunut siitä, että jos on joku asia, jota halutaan viedä eteenpäin, niin ei se elä, jos ihmiset tai hoitajat eivät ota sitä omaksensa. Ja tämähän kertoo sitten se, että jos nähdään, että siitä on ihan oikeasti apua siinä asiakaslähtöisyydessä, niin mä olen siitä todella iloinen. Joo, kyllä tämä näyttää hyvältä. Tämä on hyvällä tiellä ja on ymmärrys sen RAIn arvosta ja siitä miten sitä pystytään käyttämään. Mutta tässä kohtaa piti vielä muuten katsomani täältä, että onko meille tullut muita kysymyksiä, ei taida olla mutta ehditään vielä jutustella Anjan kanssa, että laittakaa sinne niitä kysymyksiä lisää. Anja on vielä tässä mukana siinä meidän loppuyhteenvedossa, että voidaan jatkaa. Kiitos oikein paljon, Anja.